No niin, morjesta taas. Tässä sitä ollaan ja eipä tässä ihan hirveän kauaa sitten mennytkään. Pari päivää on mennyt ensimmäisistä videoista ja olen ehtinyt vähän katsoa niitä, että mitä sitä tuli tehtyä ja ei kai siinä häpeilemään sen enempää. Sanoin siinä, että laitetaan kevyellä ja raakana eetteriin. En tietysti siinä ollut ehkä täysin rehellinen sen puoleen, että en nyt ihan suoraan ilman mitään tässä ensimmäisiä videoita kuvaile, vaan olen käyttänyt tässä sitten syksyllä niin hieman tuntia itse opiskellessa sitten tuolta internetin ihanasta maailmasta valokuvausta, videoeditointia ja vähän somemaailmaa ja sen pohjalta sitten niin olen tutkinut, mitä varusteita pitää hankkia ja mihin pitää kiinnittää huomiota. Ja voin sanoa, että esimerkiksi valaistus, niin jouduin tässä nyt vähän säätämään tätä valaistusta huoneeseen, kun huomasin, että tämä loisteputkilamput tuolla katossa niin tekee semmoisen välke-efektin tuohon ja en sitä osaa korjata, niin otin kattovalot pois, mutta se teki sen, että piti keksiä muita valaistuksia sitten huoneeseen, että täällä jotain näkee. Mutta tarkoittaa vaan sitä, että vaikka sanon, että lähdetään tekemään tyhjästä ensimmäistä kertaa, niin jos se silti näyttää siltä, että ei varmaan ensimmäistä kertaa, niin kyllä se pitää ihan paikkansa, ihan ensimmäistä kertaa on, mutta se ei tarkoita sitä, että en olisi tehnyt taustatyötä. Eli ennen kuin tämä ensimmäinen kerta tapahtuu, niin siellä taustalla on pitänyt vähän tutkia asioita. No mutta se siitä ja siitä päästäänkin tähän videon aiheeseen, josta ajattelin nyt puhua ja se on osaaminen. Ja koen sen tärkeänä nyt tässä alkuun, koska olen remppavaatteet päällä ja joku, joka tätä videota katsoo ja katselee, niin ei ole ehkä tottunut näkemään Arja remppavaatteet päällä ja ihmettelee, että mitä ihmettä. Mutta se on vain yksi ilmentymä minusta ja vaikka olen tehnyt kaikenlaista elämän varrella, niin en nyt sano, että tämä on se luontainen olemukseni täällä taustalla, mutta ainakin tässä remonttimaailmassa niin tähän minä nyt olen ajautunut. Ja tekemisen kautta sitten on mahdollisuus sitten, niin kuin edellisessä videossa sanoin, niin näyttää mitä osaa ja sitä myötä sitten saada esimerkiksi yrittäjänä töitä. Ja sitä nyt sitten on tässä tehty. Ja me tultiin tähän kerhohuoneeseen takaisin ja mulla oli tässä tämmöinen oviprojekti menossa, niin mä ajattelin, että mä sitä tässä väsäilen samalla, niin mä näytän sitten vähän siihen liittyen, että mitä osaaminen tarkoittaa minulle. Ja myös sit sitä, että kun joku sanoo, että voi tehdä jotakin tai osaa tehdä jotakin, niin mitä se tarkoittaa sitten hänelle. Ja toisaalta, jos joku ostaa palveluita tai tuotteita tai asioita tai pyytää jotakin, niin ei aina ymmärrä sitä, että miten paljon jotakin yksittäistä työsuoritetta tai miten paljon se kokonaisuus sitten vaatii, että se varsinainen asia toteutuu. Niin käydään sitä vähän läpi ja mä lopuksi sanon, että tämä on nyt sillä tavalla tärkeää, että koska pyrin suunnittelijaksi, niin en pysty kaikkea tekemään itse ja pääpaino sitten tulee olemaan siinä suunnittelutyössä, jolloin mä tarvitsen löytää sitten ne tekijät. Ja annan vähän pohjaa siinä, että mä oon itse kanssa jonkin verran nyt tehnyt. En väitä, että mitään osaan, mutta on tullut nyt jotain näperrettyä, niin semmoinen tietynlainen haju on siellä pohjalla, joten
nämä tekijät, ketä mä sitten etsin, niin niillä tarvii sitten olla tietynlainen näyttö siellä pohjalla. Ja mä tarvin sen näytön myös sen takia, että sit jos joku tekee ja toteuttaa minun laatimia suunnitelmia, niin sit minulla täytyy olla sitten siihen myös luotto, että ne asiat toteutuu niin kuin olen ajatellut. Loppujen lopuksi on asiakkaan tyytyväisyys, jossa se näkyy ja siinä on sitten hyvin tärkeitä asiat, kuten työmoraali ja sitten se henkilökohtainen into ja palo tehdä niitä asioita, mistä tykkää. Mutta semmoinen on tämän päivän aihe ja mä rupean pistämään näitä ovia kasaan, niin jatketaan sitten hetken päästä sen parissa. No niin, viimeksi onnistui 2 asian tekeminen yhtä aikaa niin ihan kohtuullisen hyvin, niin pannaan lisää pökköä pesään ja kokeillaan tänään tehdä lisää. Onnistumisprosentti, niin no katsotaan lopussa, että tuliko siitä mitä. Mutta joo, laitan tosiaan tässä nyt samalla kun höpöttelen, niin kasaan näitä ovia ja jos katsoitte edellisen videon, niin kerroin siinä, että oli laitettu nämä kyseiset ovet sitten tuossa, kun oli rempassa ihan täysin toi oma asunto, niin pyydetty sitten tuolta Duunitorin kautta muistaakseni tarjouksia, että kuka hoitaisi meille ovien kunnostuksen väliovissa ja kun oli vähän koiransyömiä rimoja ja nuo ovipaneelit oli vähän huonossa kunnossa, niin ne piti sitten hiota, kitata ja purkaa palasiksi ja rakentaa sitten nämä kehykset uusiksi tai kunnostaa ne. Ja siinä kävi tosiaan sitten sillä tavalla, että saatiin ja hyvä tarjous siihen, yllättävän edullinen. Nyt kun tässä on itse tehnyt, niin en tiedä miten voi olla niin edullinen, mutta silloin ei tiennyt. Se oli vaan ajatus, että okei, hyvä yksi työmäärä vähemmän, niin hyvä juttu, jos onnistuu. Ja ovet lähti, haettiin sieltä seuraavan päivänä ja sitten ne oli puolisen vuotta sitten verstaalla ja kunnes sitten yksi ilta tai yö ne palautui meidän oven taakse palasina. Ja ilmeisesti jonkunlainen haaste oli tullut sitten puusepälle ja ovet oli jäänyt kesken. Ja nyt on sitten näitä askarellut tässä sitten kuntoon itsekseni ja voin sanoa, että ei ollut kovin ehkä mieluinen homma, mutta kun ei sitä osaa luovuttaa, niin sitä sitten väkisin tekee. Mutta tuli niistä nyt jonkunlaiset ja eihän se korjattu ikinä uudenveroinen ole. Mutta onhan sillä arvo siinä kierrätyksessä ja vanhan kunnostuksessakin, että mennään nyt sitten sillä. Ja olen saanut tosiaan nämä rimat valmiiksi tähän ja saanut ne kiinni toisiinsa ja se oli myös aikamoinen. Piti miettiä millä naulan pyssyllä niitä ampuu kiinni, ettei tule naulat läpi sieltä ohutta rimaa kuitenkin, mutta onnistunut nyt suhteellisen hyvin. Ehkä toinen isompi rima saattaa toinen puoli heittää muutaman millin, mutta heittäkööty. Ja tämä on multa harvinainen sana, koska saatan olla henkilö, joka heittää millin, niin henkilö, joka on minä, niin purkaa sen asian ja rakentaa uudelleen. Voitte kysyä joltakin, mutta en pura näitä nyt. Niin pannaan kasaan ja hyvä, että mä tuntee, että mä työllistän teitä tässä samalla vaikka. Luultavasti juotte aamukahvia siellä. Mä pohdin tuossa myös, pitääkö näistä videoista tehdä tosi kapeita ja suppeita, koska kaikilla on kiire. Mutta sitten mä oon aina ollut henkilö, joka haluaa selittää asiat juurta jaksaen, niin se kirjoittaa, mä oon henkilö, joka kirjoittaa ne pitkät viestit, joita kukaan ei jaksa lukea. Sähköpostit on tosi pitkiä. Mutta mä ajattelen niin, että jos mä jotain kirjoitan, niin sitten mä kirjoitan sen ajatuksella ja
Sitten joko sen jaksaa lukea tai ei jaksa lukea. En ole ajatellut, että se on sitten mun ongelma. Mä tiedän sen, että nykypäivänä jotenkin kaikki on nopeatempoista ja kiireistä, niin ei ihmisellä ole aikaa rauhoittua. Toisaalta mä ajattelin niin, että jos mä nyt tässä teen videoita, ja tämä vielä on sitten tämmöinen takahuone puoli, missä sitten puhutaan asioita ja saan ilmaista omia mielipiteitä, niin ei ne tule nopeasti. Ne on ajatusta. Mä lennosta selitän tässä asioita. Niin ne tulee mun sitten omaan tahtiin. Jos nämä videot on sitten tosi tiukkaan leikattuja heti alkuun, niin eikö sitten ihmiset totu siihen, että pitää tulla nopeita videoita. Ja sitten mä oon hirveässä stressissä koko ajan niin kun yrittää tehdä pieniä videoita tosi nopeasti. Niin mieluummin mä sitten teen rauhallisia videoita, jotka on vähän pidempiä, ja kun ne ihmiset katsoo, jos ei ne jaksa katsoa niitä heti alusta lähtien, niin sitten ne ei katso. Jos joku sitten jaksaa katsoa, niin sitten se tietää, että kun Arilta tulee se seuraava video, niin ei kannata ehkä siinä keskellä työpäivää 5 minuutin pausilla alkaa katsomaan, vaan katsoo se sitten rauhassa joskus. Niin ehkä pidän kiinni sitten siitä, miltä itsestä tuntuu parhaalta tehdä näitä videoita. Mutta joo, tänään päivän aihe oli osaaminen, ja se onkin sitten semmoinen isompi aihe ja se liittyy nyt sitten vähän niin kuin kaikkeen elämässä. Ja helpoin tosiaan termi, niin kuin tässä on nyt sanonut, että tekemisen kautta sitä niin kuin on helppo osoittaa, niin se ehkä on just näin. Sanojen kauttakin voi osoittaa osaamistaan, totta kai se on näin, mutta jotenkin kun ehkä itse on vähän kuitenkin semmoinen tekijä, niin mun mielestä sitten se teot ja mitä tekee, niin ne sit merkkaa nyt jotenkin itselleni enemmän. Ja tottahan se on sitten, että se loppujen lopuksi niin se on sanojen ja tekojen summa. Et sehän se on loppujen lopuksi. Mutta yritysmaailmassa kun on ollut pitkään, niin ehkä siellä se, että siellä on helppo puhua. Mutta seisominen omien puheiden takana ja sitten kun pitäisi tehdä asioita, niin se onkin sitten eri asia. Niin ehkä se sieltä on tullut, että puheet merkkaa minulle ehkä sitten vähän vähemmän kuin ne teot. Et ehkä se on sitten sen bisneselämän opettavaisuutta. Voitte kuvitella, mitä mieltä on politiikasta näillä saatesanoilla. Mutta olen tosiaan firmaa tässä perustamassa, ja tämä osaaminen on nyt semmoinen asia, missä sitten en pysty kaikkea tekemään itse, sen tiedostan jo nyt, vaan vaikka tässä nyt on pistetty menemään, niin jossain vaiheessa sitten pitää keskittyä vähän niin kuin vähempiin asioihin eikä tehdä kaikkia. Mä oon mun uran aikana tottunut pukemaan niitä vaatteita päälle, takkeja päälle monta kertaa, niin kuin useita päällekkäin, ja olla sitten monessa eri roolissa yhtä aikaa. Mutta tarkoitus on nyt kuitenkin yrittää keskittyä siihen suunnitteluun, ja se tarkoittaa sitä, että sitten mä tarviin sitten löytää niitä tekijöitä. Yritän mitata samaan aikaan, ja näköjään laskentatyö on aika hankala, kun yrittää puhua ja miettiä samalla, mitä puhuu. Niin. Ja hetki, 21, niin sitten pannaan 10,5, niin ollaan niin kuin keskikohdalla. Suunnilleen on sana, mikä Arin suusta ei myöskään tule kovin usein. Asiat ei ole suunnilleen, ne on just, tai sitten ne ei ollenkaan. Ja kun tässä sitten on tarkoitus se yritys perustaa, niin pitää ruveta löytämään niitä yhteistyökumppaneita ja muita yrittäjiä sitten, jotka sitten voi auttaa sitten varsinaisesti niissä suunnitelmien toteuttamisessa. Ja mulla nyt sitten on, sanotaanko ihan kohtalainen, en sano etulyönti, mutta niin kuin hyvä tilanne sen puolesta, että koska on tullut tehtyä kaikenlaista, niin sen tekemisen kautta on tietoa sitten, mitä
mitä sitten siihen vaaditaan, että joku asia toteutuu. Ja sitä myötä sitten ehkä se niin kuin sopivien yrittäjien ja myös sitten työntekijöiden ihan etsiminen niin on sitten sitä kautta ehkä helpompaa. Mutta se on sitten siinä isossa roolissa se osaaminen ja osaamisen niin kuin taustalla on sitten se ymmärrys, että tietää ja niin kuin osaa käsittää niitä kokonaisuuksia. Osaaminen itsessään on niin kattava ja niin kuin kokonaisuus, että se ei vielä niin kuin kerro mitään sitten, mitä oikeasti sitten osaa. Ja sen takia sitten niin kun osaa muodostaa kokonaisuuksista kuvan itselleen, että mistä pienistä osista ne koostuu, niin siitä on sitten helpompi sitten hahmottaa se kokonaisuus ja sitä kautta sitten pystyy myös hahmottelemaan sen, että mikä se osaamisen taso on sitten itselle ja sitten myös muilla. Ja jos otetaan ihan vaikka esimerkiksi, niin vaikka tämä kyseinen ovi, mitä tässä nyt sitten hinkkaan, niin aluksi kun tämän tosiaan haettiin meiltä puusepän toimesta, niin eihän mullakaan ollut silleen osaa ajatusta sen enempää, että mitä se sitten vaatii, että se korjataan. Ja jos olisi ollut tosi paljon tarkempi tieto siitä, että mitä se vaatii, että olisi itse tehnyt joskus tämmöisen, niin ehkä sitä olisi voinut vähän miettiä, että jos tarjous on niin halpa, niin onkohan se ihan sitten kaikki niin kuin oikein siinä. Että olisi voinut ehkä kyseenalaistaa jopa se. Ja esimerkkinä nyt sanon, että tässä kun tätä ovea, mitä laitan kantoon, niin tässä nyt esimerkiksi kävi sillä tavalla, että tämä kehikko minkä rakensin, niin oli muutama 3 milliä, 4 milliä niin kuin liian leveä, koska ne valmiiksi leikatut puupalat, niin en tiedä mikä siinä ajatus oli, mutta ne oli muutama millin niin kuin isommat, oliko ne tarkoitus hioa. Koitin niitä hioa, mutta silti se rakenne sitten jäi vähän leveämmäksi. Ja se piti ratkaista sitten se ongelma jollain tavalla ja ratkaisu oli sitten, että en minä ole ikinä tehnyt tämmöistä, niin ajatus oli vaan sitten, että otetaan tasohöylä, joka leikkaa helposti muutaman millin pois, niin tasohöylä käyttöön, vedetään tasohöylällä ensin muutaman millin kunnolla pois. Tasohöylä ei kysele, se on aika tehokas laite. Ja sen jälkeen, kun on tasohöylällä vedetty, se ei mene ihan loppuun asti näissä kulmissa, niin sitten vedetään sitten tuommoisella nauhahiomakoneella ne kulmat sieltä ja sitten lopuksi vielä sitten tuommoisella epäkeskolla hiomakoneella niin siistiksi se pinta. Eli siinä tuli heti jo 3 työvaihetta ja eikä ne tullut minkään kokemuksen kautta, ne tuli vaan sen ajatuslogiikan kautta, että ehkä toi työkalu on hyvä tuohon. Ja se onkin sitten se, että kun on tehnyt jonkun verran erilaisia asioita, niin vaikka se asia on uusi, niin sitten pystyy päättelemään, että millä työkaluilla esimerkiksi niin olisi hyvä sitten hoitaa se kuntoon, eikä jää sitten jumittaa sen takia. Niin semmoinen on osaamista ja sitä mä arvostan ja sitä mä myös sitten vähän tuun hakemaan. Eli pitää olla sitten vähän sitä tervettä maalaisjärkeä sekoitettuna sitten vähän semmoiseen niin kuin ongelmanratkaisukykyyn, niin se on aika semmoinen hyvä yhdistelmä sitten, millä pääsee pitkälle. Semmoinen tietynlainen samankaltainen ehkä näkemys asioihin ja ratkaisukyvykkyys, niin se tietysti auttaa siihen yhteistyöhön, jos semmoista lähtee tulemaan. Ja ainahan on sitten projekteja, missä on enemmän isompia töitä ja pienempiä töitä. Ja kun sitten suunnittelua ja lähdetään tekemään, niin ei pidä ymmärtää nyt väärin, että aina tarvitaan niin kuin maailmanluokan virtuooso, joka osaa tehdä ihan mitä tahansa, vaan
sitten aina välillähän se on tosi spesifinen se työ, tarvitaan joku metallirakenne rakentaa ja sitten se menee semmoiselle yritykselle, joka on erikoistunut tekemään niitä, ei siinä sen ihmeempää. Sama juttu puupuolella. No niin, täytyy sen verran tunnustaa, että tämä työntekeminen samaan aikaan kun tekee videota, niin on hieman verkkaista. Mutta ei se mitään, ehkä se on vain kokemuksen puutetta. Ja se tässä videoita tehtäessä kehittyy toivottavasti. Mutta ruvetaan laittamaan tämä pikkuhiljaa pakettiin, tarvitaan videota siis. Ja ehkä teille jonkunlainen käsitys tuli siitä osaamisesta ja ehkä siitä, mitä minä siitä ajattelen. Nyt sitten tulevat videot tästä eteenpäin, ainakin seuraavat, niin tulee sitten ehkä olemaan niitä, että mä koitan ehkä vähän etsiä osaajia. En vielä tiedä miten, mutta varmaan tähän tilaan liittyen, jos olisi suunniteltua semmoisia asioita, mitä pitäisi ehkä vähän rakentaa, niin voisinpa semmoista lähteä kysymään, että löytyisikö meiltä semmoisia tai teiltä semmoisia tietoja, kuka pystyisi asiassa auttaa. Sitä, että jollain on joku kokemus historiasta, jostakin työsuoritteesta tai työkokonaisuudesta jonkun toimesta, niin arvostan kyllä semmoisia. Eli jos semmoisia saan tästä sitten näiden videoiden kautta, niin sehän olisi vallan mainiota. Ja tietysti sitten, jos minusta olisi jotain apua sitten joillekin myöhemmin, niin sehän olisi tietysti se hienoin homma, että sitten oman yrityksen sana vähän kiirisi tätä kautta sitten myöhemmin. Mutta niin kuin olette ehkä ymmärtänyt, niin tämä on nyt sitten takahuone ja sitten kun firma perustetaan tuossa ensi vuonna, niin teen sitten ne ihan oikeankin kanavan, joka on sitten se virallinen kanava. Mutta sen aika on sitten ja tämä kanava saa nyt sitten toimia tässä trailerinä tälle tulevalle kanavalle. Oliko huono sanamuoto? No. Vielä viimeinen kiinni. Siinä se nyt on. Miltä se nyt näyttää? Se voi olla, että lasia tarvii hieman vielä säätää, koska se ei näemmä mene kiinni. Eli löysimme mutkan matkassa, mutta muutenhan se on ihan oven näköinen. Mutta muutama pieni vipu tuonne väliin vielä, niin pysyy lasi paikallaan. Sen jälkeen saadaan se valmiiksi. Mutta nyt minä päästän teidät Pälkähästä ja toivotan hyvää. Hankala teidän kanssa tietää, että missä ajassa olette, mutta toivotan kaikkia hyvää. Ja kiitos kun taas katsoitte ja nähdäänpä sitten seuraavassa videossa. Heippa!